Mies tuli huonolta näyttäen huonolta norjalaispaitoineen. No se isoin vissi tähän. Ja Hennan John Lennon voi viehätystaitoineen. Miltäs nyt tuntuukaan? Tää lasketaan kasvamaan tää alamittainen. Ei, nyt tää pienenee vaan, kun tää tulee lähemmäs. Parempi. Myöhästi. Noniin. Ja kohta se on ylhäällä. Jos toi on 9,4, niin vaaka on risa. Ihan hyvä. Mitä nyt tuntuu? Helvettiin hyvää. Könttiä pukkaa. Taitaa olla. Kaikki se kyllä on päittemme yllä ja sen vähin erinteen. Joimme sen putelin, nikkejä putelin, hiukkasen painittiin. Elää kenties joka päivä se mies, joka rentuksi mainittiin. Me hoidattiin hiljaa ja puolella virtemme soi. Sen kertasi kaikki ja puseron sisältä lehälti lentoon. Panna 9 kiloa. 9 kilon nurkilla. Joo. Ihan hyvä. Sama mies. Aina sama mies. Heti aamusta joutuu punnertamaan. Verta tulee ihan vielä ulkopuolelle. Mitäs tapahtuu taas? Sama mies. Näyttää kieltä. Lauseita lastaamme, henki ja aine. Alkaa laatikko täyttyä kanssa. Joo. Tossa. Me hoilattiin hiljaa, huonolla virtemme soi. Sen kertasi kaiku ja puseron sisältä, lehahti lentoon se aamuinen koi. Me hoilattiin hiljaa, huonolla virtemme soi. Sen kertasi kaiku ja puseron sisältä, lentoon se aamuinen. Pitäisikö tää hei Hannu muuttaa? Sei Hannu. Niin. On se vähän isompi kuin vaappu. Paljon se oli? Voi näyttääkö se? Ei. No eihän tää oo perkele. 8 kiloa kai. Ihan hyvä. Perkauspaikka on aika hyvä. Pikkusen. Miltä nyt tuntuu? No, sillä pikaveri. Mikä kala?
Kissakala. Näet. On se komea. Lähes itse saat. Lähes itse saat. Kala on erittäin ruma, mutta äärettömän hyvän makuinen. Niin sitten auto pois pääsi usein. Niin. Siinä se 10 haminuus on. 12,2, 10,6, 9,9, se vähän heiluu. Kyllä se yli 10 on. Ja hymyä. Keli aika kohdalla. Joo. Paloviranomaispäivillä vähän kuvaa tässä. Siima. Siima palaa, mutta ei olla miesläskää, ei olla huomaavinaakaan. Tää on normaali semmonen. Tää on nykyaika. Makkarat. On tää ihan on tää kala kokonen. Pitäisköhän ottaa Toppauskone nyt on nimittäin Ei tää Eikö ne pysy pinnalla, kato? Ai niin. mikään hirveä ole, mutta tää on suurempi kuin teidän kummankin kalat yhteensä. Niin, niin. No sun kuvatkin satana 4 kertaa isompi kuin meillä. Tarviiks nostokoukku? Ei vielä tässä vaiheessa. Vetästääs tosta vähän. Tää alkaa tuntua aina pienemmältä mitä lähemmäksi tulee. Jos se vaan on Aina mennä vaan. Älä sanot kuulee Ulkoa kiinni. Onko? On. Perseestä kiinni. Usko. Just. Perkele on iso. No se iso vissiin tähän mennessä. Miltäs nyt? Tarvis koukkuu. Turila. Syöttikala. Miltäs nyt tuli? Niin. Taisteleeko? Joo. Joo. Karmea mörkö. Sieltä se tulee, kato. Just.
Mitä helvetin kiviä tässä? Olisiko tarvinnut nostokoukkua? Melkein. Pieni kivi tuli